lahtelaista. Totta kai. Mä oon rekkamies, keikalla alas. Tonne ja takana, rautaa alla. Jo poikana päätin, mä oon rekkamies. Vaikka moni saa uuronsa helpommalla. Mä oon rekkamies, tien kanssa sinut. Joskus yli kuormaa en kiellä. Hei rekkamies, mikä pitää miehen tiellä? Tuhansia töitä, valvottuja öitä. Viikkoja tiellä, saan asfalttia niellä. Hei rekkamies, mikä pitää miehen tiellä? On rekkamies, kuorma uus. Ajan taas ja taas ja taas. Ja taas. Päivää. Päivää. Viekö tää tie Pallakselle? Kyllä vie. Miksi sinä etelämies hoitat? Miksi sinä käytä ahovia? Onko se hyvä? Se on hyvä. Se pitää hyttyset voitolla. Pahanko, se stari on parempi trojka klavietri, kun se on saakka. Чего за фильм? Uusintana perinteiset ja uudet arvot Suomen pitsinnypläjien keskuudessa. Olemme ohjelman ketjun mittaustaukoa aina kello 13.3. Katotkan näköistä polukka. En kansan asia. Radio City, have mercy. Sillä ei ajellakaan Lappi. No siellä on mökki vanhalla paikalla. No niin on. Mitä? Niin kyllä saapi. Se pitää. Se pitää miehet tiedä. Ovi! Tuskin kukaan ottaa hilloa haarukalla, mutta jos otat, huomaat, mikä erottaa Dronningholmin tavallisista hilloista. Siinä on marjat. Maista, niin tiedät. Dronningholm. Jos et sä soita, mä sinun turhaan rakastuin. Jos et sä soita, miksi kauniit vaatteet päälle puin? Jos et sä soita, miksi sua vielä odotan, ei kuuta muita. Jos et sä soita, elin jo niin sun tarinoissa, yhteisissä kohtaloissa, mikset soita?
Telen kaukopuhelu. Kun välillä on muutakin kuin etäisyys. Kato. Mä kutsuin herttaa ja helunaa, ne seuras torveni taitantaa, ja metsä soitteli meille. Soitteli meille. Hyvä on. Anteeksi, tuleeko tää munalla? Ei, kun antaa olla ihan rahalla vaan. Tahdon tosi miehen varrelleni, miehen riskin rinnalleni, rakastajan vatsalleni viime. Fatserilta iltaa. Meillä on tässä tämä uusi chap. Kerrassa on lyömättömän makuinen suklaapatu. Aivan, mutta jotain meiltä vielä puuttuu. Nimittäin hieno televisiomainos. Eipä hätää, me saimme juuri eräältä mainostoimistolta taas ehdotuksen. Katsotaanpa, miltä se näyttää. Taas kesä syksyksi vaihtuu ja mun kaikki chanssit ilmaan haihuu. Aina kun mä saan chappia, mun on ihan pakko päästä jaraa. Tsekkaan chappia ime. Mun salaisuuteni on Chap. Jaha, tämmönen. Eikös tämä nyt ollut vähän korni? Oli, korni oli. Joo. Joo, reissu päältä soittele. Ei, sen kummempia. Mitäs itse? Mites Liisa voi? Leena, niin. Niin, joo, niin se elämä vaan kolhiin. No näin on, päivä kerrallaan. Itse asiassa mulla oli vähän asian tynkääkin, miksi mä soittelin. Miten sä muotoilisit kiinaksi seuraavan lauseen? Tullessani tähän huoneeseen se oli jo rikki. No se oli tossa ennen kuin mä... Kaveri selittää sen. Kato, se oli. Kaveri selittää. Se oli tossa. Suo. 一个明朝的花瓷咱打破了，你们找这人没有啊？还没找这人呢。
här växer det fruktansvärt med blåbär. Det finns här och här och nedanför berget där är de stora som köster. Nu tar du väl in. Ja, nog är de stora alltid. Jan-Erik, det är mat. Har du två paket yoghurt med dig? Börja inte nu. Och vad är det för mening att plocka blåbär och sälja till Arla? Och sen köpa tillbaka för dyra pengar? Men du har väl inte plockat många blåbär i din dag? Nej, men jag har väl hittat ställen åt det. Här kommer han som äter oss i huset.